Morjesta kaikille, se on Gorel tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Adventure Quest Worlds-videota. Tällä kertaa videon aiheena on, niin kuin otsikosta näkyy, tämänkin olen sanonut monta kertaa jo ja sanon sen varmaan jatkossakin, mikäli muistan, niin Northlands Monk-klassi, jonka josta mainitsin oikeastaan tämän vuoden alussa, tuossa vuoden vaihteessa, ja näytin sen paikan, mistä sen saa farmattua, ja tässä videossa en tule näyttämään, mistä sen saa, koska se ei ole mahdollista, nimittäin kyseinen mappi, mistä sen klassin sai farmattua bossilta, niin sitä ei ole tällä hetkellä käytettävissä, niin kuin näkyy. Voi näyttää, se näkyy tuossa chatissa, no ei se nyt näy tuossa, mutta jos paikkahan oli siis Frozen Soul, tämä on siis seasonal klassi, ja sen saa siis talvi kautta jouluaikaan, en tiedä tarkkaa päivää sillä lailla, mistä päivästä mihin, mutta talvella. Enkä ole varma siitä, että koska se nyt on lähtenyt sitten, joka on toisaalta ihan ymmärrettävää, koska tämä on kuitenkin tämmöinen talviaiheinen klassi, ja se oli aika selvää, että tämä on seasonali. Jos joku ei sitä tiennyt, niin valitettavaa, että joudutte odottamaan sitten vuoden loppuun, että saatte tämän kyseisen klassin. Niin kuin näkyy, Frozen Souliin ei pääse, ja sitä ei voi myöskään enää AC:lla ostaa. Mutta tässä videossa esittelen kuitenkin tämän klassin siitä huolimatta, koska tämä ei ole rare, ja vaikka tämä olisi rare klassi, niin esittelisin sen silti. Mutta olen tätä nopeasti sillä kokeillut, otin tämän rank 10, en tiedä onko täällä rank 10 passiivia, en ole valitettavasti wikistä katsonut sitä, voi olla, että ei. Enkä ole katsonut sen tarkemmin design notesiakaan. Tutustun tähän klassiin, ja tässä klassissa ei oikeastaan ole kauheasti opettelemista tämän käytössä, voin sen verran tässä kohtaa sanoa. Eli suht lyhyt video varmaan tulee olemaan, koska tämän klassin käyttö oli tosi helppoa. Tämä oli ihan sillä lailla, niin ei mitenkään kauhean yllättävää, mutta ihan pikkasen mielenkiintoinen kyllä. Tietyt skillit, tai se miten tämä toimii tämä klassi. Mutta hei, mennäänpä sitä sitten, koska ei voida näyttää, että paikkaa, mistä tämä saa farmattua tai hommattua. Jonka näytin tosiaankin siinä videossa, josta mainitsin jo, mikä tuli vuoden vaihteessa, tuo Frozen Soul-paikka, missä oli se ihmehirviö, minkä nimeä nyt en muista. Mennään siis Piratesiin. Ja muistuttaisin tässä kohtaa vielä, että jos ei joku ole katsonut edellistä videotani, niin tuo level cap on noussut 100. Ja tuttuun tapaan, niin kuin kaikissa videoissa yleensä, Niin. Esittelen skillit ja näytän statsit tässä vaiheessa, mutta sitä ennen katsotaan esineet. Elikkäs, mulla on tosiaankin päällä Wizard-ase. Klassi on Wizardi myös, niin kuin näkyy. Kypärä on Wizardi. Kai se oli 100-levelinen sekin. Olisi. Ja tälle suosittelen Lucky ja Wizard-sekoitusta. Mulla itsellä full Wizardi, koska mä en ole ihan varma tuosta lagista, että kannattaako sitä käyttää, mutta yleensä jos on Wizard-pohjainen klassi, niin kannattaa Wizardi ensimmäisenä laittaa, paitsi jos olette semmoisia, ketkä tykkää käyttää Luckya, eli Lucky enhancementsien suurkuluttajia, niin käyttäkää sitten niitä. Mutta nyt katsotaan statsit, ja ne on tämän näköiset. Onpas täällä paljon tietoa. Mä en kiinnittänyt tähän huomiota ollenkaan, että tässä ei ole kuvausta juuri ollenkaan. Mutta se, että miten tämä saa manaa, niin näkyy tuossa ja tuossa, ja sen lisäksi tässä näkyy vielä tämmöinen, mitä yleensä ei klassissa ole. Also recovers additional mana with each order attack, mikä on aika harvinaista kyllä. Statsit on tuossa, te voitte katsella niitä, katsokaa niitä, ja sitten minä luen tästä nämä passiiviset, eli tämä Fortitude decreases incoming damage by 10%, ja sen lisäksi on Peacebringer. Increases heal over time and damage over time strength by 10%. Eipä siinä oikeastaan sen kummempaa. Näitä katsottiin ihan tarpeeksi jo. Siinä on autoatakki. Ja no siitä ei oikeastaan tarvitse rankaasti selittää, mutta no joo. Skipataan se, kannattaa lukea vaan se itse. Ei siinä ole mitään ihmeellistä autoatakissa. Tässä ainakaan tämän klassin autoatakissa. Ensimmäinen kunnon skilli sitten on nimeltä se present. 10 manaa 6 sekunnin cooldowni magical. Throw a magical present at your enemy and unwrap another for yourself. Applies small, medium or large damage over time to one enemy and small, medium or large heal over time to you. Each effect lasts 4 seconds. Eli ei mikään ihmeellinen skilli sen enempää, ei kai monimutkainen. Tosi helppo käyttää sitä, vaan käytetään tälleen. Elikkä se tosiaankin
tekee viholliseen tuon dotin eli damage over timein ja suhun hotin eli heal over timein. Ja se vaihtelee se koko. Siinä on ilmeisesti tämän mukaan kolme eri vaihtoehtoa, mitä voit tehdä itseesi tai viholliseen. Se, että tekeekö tämä damagea viholliseen, niin testataan se tässä, koska en oikeastaan muista. Okei, kyllä se tekee myös damagea. Ja se teki dotin niin kuin näkyi. Kehdään uudestaan. Itselleni tuli gift. Tässä ei mainittu kyllä mitään siitä, tai mainittiin se sen verran, että unwrap another to your, for yourself. Mutta se siinä ei ollut, mikä sen nimi on. Se on gift tässä kohtaa. Siinä lukee small gift. Toi ilmoittaakin se, että minkä asteinen se on se efekti sitten. Siihen tuli presentti, muun tuli gift. Eli se on varmaan se ihan normaali, eli medium, todennäköisesti. Ihan näppärä, mukava skilli. Seuraava skilli on Winter Wind, 15 manaa, 8 sekunnin cooldowni, magical. Blast your opponent with a gust of cold air, lowering their haste by 15% and increasing their incoming damage by 15% for 10 seconds. Eli se laskee siis vihollisen heistiä 15% ja nostaa sitä damagea, minkä ne ottaa 15% myös. Ja tämä kestää 10 sekuntia tämä vaikutus. Eipä sen ihmeellisempi. Tekee myös damagea todennäköisesti viholliseen, jos se väärin muistaa. Kyllä. Eli se ottaa nyt enemmän damagea. Käytetään se uudestaan. Ei oikeastaan siitä skillistä tarvitse sen enempää selittää. Luen vielä varmuuden vuoksi tällä ei mielessäni, että sanoinko nyt ihan oikein. Joo, kyllä laskee heistiä 15% ja nostaa damagea. Minkä ne ottaa, niin 15%. Sanoinko mä laskee? Ei. Sanoin varmaan, ehkä en mä tiedä. Nostaa 15% damagea, minkä ne ottaa. Seuraava skilli, Northland Lights, 15 manaa, 12 sekunnin cooldowni, magical. Use the starlight from the Northlands to guide the paths of your allies. Increasing the hit chance, haste and outgoing damage for yourself and up to 5 allies by 10%. For 10 seconds. Every ally buffed by the skill gives you one stack of Frostwall Spirit, which increases your outgoing damage by 5% per stack for 6 seconds. Elikäs, tää tosiaankin nostaa sun kavereilles, sinulle itsellesi ja maksimissaan 5 kaverille, nostaa hitsäänse heistiä ja damagea, mitä te teette, niin 10%. Ja sen lisäksi, niin jokaisesta kaverista, mikä sulla on. Mä en tiedä ihan varmaksi, että laskeekö se myös itsensä. Voi olla, että se laskee myös itsensä. Niin, mutta kuitenkin jokaisesta kaverista sä saat 5% damagea, damagen nousua itsellesi. Eli sä teet 5% enemmän damagea per kaveri. Ja se kestää 6 sekuntia se vaikutus. Eli toisin sanoen, sitä enemmän sulla on kavereita, niin sitä voimakkaampi skilli tämä on. Näinhän se menee. Joka tarkoittaa siis sitä, että tämä klassi on ihan decent varmasti supporttina. Support-klassina, ja kun siellä lyö vielä jonkun Stonecrusherin, niin ihan hyvä kans silloin. Mutta ehkä suosittelen tää enemmän tämmöisten pienien bossien tappamiseen. Tämä klassihän ei ole minun mielestäni kauhean hyvä loppupeleissä. Aika heikko sillai. Tän ottaa huomioon, miten tämän klassi sai hommattua tosi nopeasti ja helposti sillä lailla. Tarvii vähän RNGtä siihen, riippuu siitä tuurista. Niin, ei tämä ole kauhean hyvä klassi minun mielestäni. Varmaan ehkä heikoimmasta päästä. Mutta tämä skilli on ihan jännä ja hieno mun mielestäni. Vähän mielenkiintoinen, että miten se toimii tolleen. Monessa klassissa tätäkään ei ole. Tulee mieleen oikeastaan joku Doom Knight Overlordi, mutta herona vaan sen, että siinä pitää olla partissa. Mutta tässä vaan riittää se, että sun kaverit on siinä samassa ruudussa mun käsittääkseni. Se ei kai riitä, että ne kaverit on samassa huoneessa tai siellä paikassa mapissa, vaan ne täytyy samassa ruudussa todennäköisesti. Me tullaan testaamaan tätä skilliä vielä erikseen tässä, mutta ei tässä paikassa. Mä näytän, miten se toimii suurin piirtein. Mä näytän sen todennäköisesti staple-aseella. Myös, koska mä tykkään näyttää sen tolleen staple-aseella. Mutta näytetään tämä skilli nyt tässä kohtaa vielä sitä ennen. Se on siis tämmönen.
Siinä. Ei oikeastaan enempää voi näyttää. Muuta kuin, että se nostaa damakea, mutta... Joo. Se voisi oikeastaan tavallaan tässä kyllä näyttää nyt sitten kanssa. No ei sitä kyllä voi näyttää, koska tässä ei ole kavereita. Mutta niin kuin näette, niin se laskee itsensä. Frostal Spirit, se laskee itsensä myös siihen. Eli periaatteessa mun damaken pitäisi nousta. Mä näytän sen tässä nyt nopeasti. Näytän sen isommalla porukalla kyllä myös. Missä se mun aseeni on itse asiassa? Tossa. Onks tää damage stable edes? Ei. Mut kyllä siitä näkee silti, jos se damage nousee. Mä uskoisin näin. Katotaan. 191. Noni, koitas. 191. No kyllä se aika stable se damage. Siitä huolimatta. Hassua. Okei, nyt mä näytän tähän toiseen. Iskin tätä. Tulis tänne päin. 191. Mä painan nelosesta. Ja mun damage pitäis nousta. Joo, näin se nousi. Sen takia, koska mä käytin tuota skilliä. All right, se oli siinä se skilli. Mennään vielä siihen myöhemmin. Toi erässä toisessa paikassa. Viimeinen skilli on Holiday Spirit Bomb. 20 manaa, 14 sekunnin cooldowni magical. Channel the spirit of first wall into a ball of magical energy and launch it at your opponent, dealing huge damage. Your allies give you strength damage increases with stacks of first wall spirit. Eli se tekee viholliseen damagea. Paljon, mutta se damage kasvaa sitä enemmän sulla on näitä Frostfall Spirit stakkeja, eli ne mitkä tulee tästä skillistä. Juurikin tästä. Eli se olisi aika järkevää, että käytätte tätä skilliä ennen kuin käytätte tätä. Se on siis ehkä se, mikä kannattaa ottaa huomioon tämän klassin kohdalla, että tosi järjestyksessä ehdottomasti. Nelonen ja sitten vitonen, se on varmaan tärkeintä muistaa tässä. Mutta sitten tietysti on myös tämä kolmonen, joka nostaa sitä damagea, minkä se vihollinen ottaa, niin suosittelen ehdottomasti aloittamaan kolmosesta, jonka jälkeen nelonen ja sitten vitonen. Tämä on semmoinen vähän, että tämä on tarpeen mukaan oikeastaan. Tämä voi ihan alussa käyttää, jos haluaa, mutta se ei ole ehkä ihan tarpeellista nimittäin. Tämä on vähän niin kuin enemmänkin healing skilli, mutta sitten siinä on vähän niin kuin bonuksena toi, että sä teet vihollisen damagea myös. Tämä tekee kyllä suht paljon damagea mun mielestäni. No ei se ihmeellisesti tee kyllä sekä damagea, mutta näytetään tämä vitonen ilman tätä boostia nyt sitten. Tai minkäännäköistä boostia. No se teki 2869 critical iskuun. Sitä ei ehtinyt tuossa näyttämään kunnolla. Mutta tällä klassilla tosiaankin voi olla witchardi, tai siis toi laki, tai witchardi ihan sama kumpa haluaa käyttää, niin laki ihan hyvä myös. 2869. Se ei siis tee aina kritikaaliskua tuo skilli. Täällä on aika iso kritikaalirate. No totta kai, kun tää on makeklassi. 826 se teki ilman stakkia. Frostfall Spirit stakkia. Ja nyt kun mä käytän tätä skilliä ja käytän tähän uudestaan. No joo. Te näitte, se damage nousi aika paljonkin. Tuosta yhdestä stakista. Mutta se oli critical isku. Mutta toisaalta tää nostaa heistiä, niin... No joo, kun se nostaa critical... hit chancea oikeastaan. Ja heistiä. Ja outgoing damage. No outgoing damage, se... No joo, niin no tää nostaa nyt 10% muutenkin damagea, niin... Totta kai se tekee suht paljon damagea. 1355 oli tuon Frostfall-puffin kanssa, josta täytyy ottaa huomioon myös tuo 10%, mikä tulee tosta. Oikeastaan tätä ei sen enempää voi esitellä, koska tää on vähän tämmönen glassi, mikä tää nyt onkaan. Tää on ihan mielenkiintoinen kyllä. Elikäs mä nyt näytän tässä vielä kolmella eri aseella, kun mä tapaan tämän. Tai neljällä. Vedetään ensiksi tällä Swanbornilla. Tää on Wizard-ase. Ja millaista skill-järjestystä mä suosittelen tälle klassille, niin mä äsken tuossa mainitsinkin jo kyllä. Kolmonen, nelonen, vitonen ja kakkosta käytetään sitten kun huvittaa. Sitä voitte käyttää oikeasti koska haluatte. Mutta mä suosittelen ehdottomasti kolmonen. Se nostaa damagea, minkä vihollinen ottaa. Nelonen,
vihollinen ottaa siis se nostaa sun omaa damakeas tämä sitten. Ja sitten vitonen tekee sitten sen damaken noitten Frostfall spiritien spirit määrän mukaan. Tässä tosiaankaan ei ole kavereita paljon, niin sitä on paha testata tässä. Mutta kyllä mä teille kohtaisin näytän sen damaken, mikäli se toimii, mitä mä yritän tehdä. Mulla on yksi idea. Ja joo. Eli tästä voi tulla aika nihkeetä, koska mulla ei ole noita kavereita tässä auttamassa. Ja en tiedä yhtään, että miten tämä mana sitten kuluu, mutta ei mitään. Kolmosella, nelosella, vitosella mennään ja kakkosta käytetään myös. Nyt lähtee sitten. Niin kuin huomaatte, niin suht hidasta tää on. Ei tää kauhean nopeeta sillä lailla. Mä oon käyttänyt tuota kakkosta, niin kuin huomaatte, aika paljonkin. Sen takia, koska miksei, mulla on kuitenkin manaa sen verran, että sitä kannattaa käyttää. Mut sitten, jos sitä niin kuin manaa alkaa loppumaan, niin sitten on tietysti huono asia. Se on vähän tilanteesta riippuu, että milloin kannattaa käyttää mitäkin skilliä. Mä suosittelen kolmolle, nelolle ja vitonen ainakin sillä lailla damaken puolesta, jos haluaa tehdä damakea. Eli maksimoida damake. Näillä enhancementseillä tietenkin. Sitten kokeillaan tällä Fiendish Bladeilla. Mahtaako nytten tulla huonommin manaa. Mä en itse asiassa henkilökohtaisesti niinku kauhean mielelläni tämmöisellä klassilla vetäis. Koska esimerkiksi joku Lightcasterin tapainen klassi, niin varmasti nopeampi. Itse asiassa mä aion Lightcasteria tässä videossa näyttää. Ihan mielenkiinnosta. Siitä syystä, että näette niin kuin sen damage-eron. Siinä on aika iso ero. Totta kai Lightcasterissähän on se, että se vihollinen ottaa koko ajan damagea enemmän ja enemmän, sit kun sä käytät sitä yhtä skilliä. Mutta siitä huolimatta, niin se on se klassin ominaisuus, joka tekee sitä klassista hyvän siis. Mutta jos tässä olisi niin kuin kavereita enemmän, niin totta kai tämän niin kuin tappaminen olisi huomattavasti nopeampaa. Sitten Burning Blade of Avengetilla, joka tekee 30% enemmän damakea vihollisen siis. Kaikkiin vihollistyyppiin. Nyt pitäisi vähän nopeentua. Tai oikeastaan tää on nopeentunut, se näkee damakista jo, että tää on nopeentunut. Onhan tässä aseessa siis damakerangi isompi kuin tuossa äskeisessä aseessa, mutta sekin pelkästään nopeennuttaa. Tämä aseessa oleva damage-range on täällä tärkeä sillä, että se ei saa tietenkään olla liian iso se range. Muuten siinä käy huono, se saattaa oikeastaan olla aika hidaskin. Mä en oo ottanut nyt aikaa, että kauan tässä on kestänyt. Mä oon yrittänyt mahdollisimman nopeasti tätä tappaa tässä. Sitten vielä viimeisellä aseella Formal Light of Destiny, joka on myös lakiase, niin kuin tuo edellinenkin. Joka tekee siis 50% damagea enemmän epäkuolleisiin. Sieltä tuli semmonen hitti. No tuli ehkä käytettyä vitosta vähän liian aikasi. Mutta käytin kuitenkin. Noin. No sehän meni siinä sillä suht nopeasti.
Mutta joo, hei, vedetään tässä tällä Lightcasterilla vielä sitten. Näette jonkun klassin, johon verrata sitten. Siinä on Lucky, eikö siis Wizard Enhancement tietysti, koska kyseessä on Lightcasteri. Voisi olla kyllä Luckykin. Otetaan Swamporni. Oikeastaan. Taas ei anna mitään extra damagea. Kylläkään, ja damagerangi on tommonen, mutta... Tällä klassilla tietysti mä aloitan. Nyt katsoin ne skillit vielä uudestaan. Tää on kyllä ihan hyvä, mutta... Tästä tekikö? Cooldownit on niinku näkyy niin huomattavasti lyhyemmät verrattuna esimerkiksi Northlands Monkiin. Ja siis onhan tää huomattavasti nopeampi. niinku näkyy. Ja pitäiskin oikeesti olla. Ei toi, se, siinä olisi mitään järkeä, että Northlands Monk olisi niinku huomattavasti parempi kuin tämän klassi yksinänsä. Se olisi aika typerää mun mielestä. Tähän on soolonakin tosi hyvä. Vedetään vielä tällä aseella, mikä tekee 50% enemmän epäkuolleisiin. Ei pitäisi kauhean kauan mennä aikaa tässä soolamisessa. Sitten kun tulee vitonen käyttöön, niin no, se kuolee ihan just. Mä tiesin sen. Siinä ei kauan mennä. Siinä on aika iso ero Northlands Monkiin. Joo, ja tota, mä en näytänyt sen sillä Northlands Monkilla sen jutun, tuon stakkisysteemin. Mä otan siihen Fiendish Bloodbladein kylläkin käyttöön. Että saadaan stable damagea. Ja aion tehdä, näyttää tämän Blood Titan paikassa. Mennään vaikka 1337. Elikkä se damagehan on... Näytetään sitä viimeinen skilli damage. 2860 jotain. Tää on tosi hyvä paikka, koska tässä on tää nappula, mistä sä pääset pakoon turvallisesti. Sen takia mä tykkään testata täällä. Mut mä haluaisin näyttää ton non-kritikaalin. Se oli se 826. Nyt mennään käymään julkarissa. Oikeastaan sillä ei mitään merkitystä, mikä julkari se on. Koska siellä kaikissa on ainakin se 7 pelaajaa. Tai se 6, eikö 5. Paljon se onkaan 5. En tiedä nyt monta stakkia tästä tulee. Ja no täytyy varmaan mennä toiseen varmuuden vuoksi. Tässä huoneessa ei näytä kauhean montaa olevan tyyppiä edes. Tässä nyt on ainakin 5. Ja... Noin. Sitten mennään tonne takaisin. 3609 niin kuin näitte. Ja jos olisi kritikaali, niin sehän olisi paljon isompi. Se kritiikaali meni näillä enhancementseillä johonkin 13-12 tuhanteen. Muistaakseni. 12 000, niin kuin näkyi tuossa äsken. Toi on se, minkä mä halusin oikeastaan näyttää. Ja täytyy ottaa huomioon, että tää on tosiaankin toi staple-ase. Mutta jos me otettais vaikka joku... Esimerkiksi, no tää... itse asiassa, missä se ase muuten nytten on? Niin kuin noin nämä. Nää esimerkiksi tekee enemmän extra damagea ihmistyyppeihin. Tää Blood Titan luokitellaan muistaakseni ihmiseksi. Ja tää on se syy, minkä takia mä hankin tän aseen. Koska mä halusin, että mulla on damage boost tiettyihin tyyppeihin. Koska siitä on hyötyä tavallaan. Mä en muista paljon tää teki, mutta sitkö sitten siihen... Paljon tää teki extra damagea, mutta sitten kun siihen lisätään vielä tää Locks of the Doomlord, joka tekee 15% damagea kaikkiin tyyppeihin, niin ne lasketaan yhteen, niin siitä tulee enemmän, mitä tulee Burning Blade of Apechetista, niin vähän enemmän. Olisiko se ollut jotain yhteensä jotain 40% enemmän damagea? Tai 35, ja tää tekee taas 30% vaan. Niin totta kai tommosia pieniä juttujahan noi on, mutta niitä kannattaa hyödyntää, jos on mahdollista. Käytetään tällä sitten vielä vaikka Swampornia. 930 tuli äsken tohon. Täytyy ottaa huomioon, että tää on unstable ase.
suht unstable. Ja mä haluaisin kylläkin nähdä vaan ton kritikaalin tohon viholliseen. Enkä oikeastaan mitään muuta. Sieltä tuli 4000 non-kritikaalia. Se oli ihan ok. Enemmän mitä tuolla toisella asella. Taas tuli 4000. Se ei oikein mennyt putkeen myöskään. Sieltä tuli 12566. Ei se käydä näyttänyt ihan sitä mitä mä halusin, mut hei, ei pidätellä teitä enempää tässä. Tästä ei tuu mitään. Te voitte itse kokeilla, jos te haluatte, mutta tää on yksi tapa esimerkiksi kokeilla tätä magia tämmöisillä klasseilla. Jos esimerkiksi te ette halua mennä johonkin paikkaan, missä on kauheita lagia ja sit siellä on niin kuin näitä kavereita paljon, jotka hakkaa jotain bossia ja sitten bossi on sen kauhean miljoona animaatiota siinä ja sitten ne tulee dia-esitys pelistä suurin piirtein, niin tää on hyvä tapa testata. Tietysti jos te olette kauhean low-levelinen, niin toi saattaa tappaa teidät aika nopeasti, jos huono tuuri käy, mutta täytyy olla aika pieni leveli, että tolle häviää. Mut joo, tää klassi on oikeastaan esitelty. Mä mielestäni esittelin kaiken suht hyvin tarkasti, mitä tästä klassista voi niinku näyttää. Tosi yksinkertainen klassi, ja tää klassi, niinku tää skillijärjestys, mitä mä suosittelen tälle hyvinkin yksinkertaiselle klassille, tai hyvin yksinkertaiselle klassille, jota niinku käyttää, käytettävässä yksinkertaista, niin kolmonen, nelonen, vitonen ja kakkonen käyttää silloin, kun haluaa. Sitä voi käyttää vaikka ensimmäisenä, jos haluatte. Se järjestyshän voisi olla vaikka kakkonen, kolmonen, nelonen ja vitonen, mutta mä nyt suosittelen tätä kolmosta, nelosta ja vitosta, koska kuitenkin ne nostaa sitä damagea, mitä vihollinen ottaa. Ja vaikka te seuraaisitte tätä 3-4-5 järjestystä, niin käyttäkää ainakin nelosta ennen vitosta, koska siinä on järkeä. Varsinkin, jos te olette kavereiden kanssa tappelemassa. Ja ehdottomasti tietysti, koska niin kuin näette, niin se laskee myös itsensä, niin kannattaa sitä senkin takia käyttää ensimmäisenä. Eli skillijärjestys olisi sellainen 3-4-5 ja laittaa vaikka 2 viimeiseksi. Mutta ihan oman mielen mukaan ei ole mitään tiettyä järjestystä, muuta kuin tämä on se, mitä kannattaa noudattaa, 3, 4, 5. Ja mitä sitten vähän, mitä tulee souloamiseen tällä klassilla? Joo, ihan hyvä varmasti souloamiseen. Jos on huono vihollinen, se on joku pikkunen vihollinen, semmoinen, ketä se sitten, niin kuin, sillä on suht vähän HP:ta ja se ei tee liikaa niin kuin damakia, niin joo, souloamiseen ihan sillä on hyvä. Joku tommonen Red Dragon esimerkiksi, mutta varmasti on paljon parempia klasseja tässä pelissä sitten siihenkin hommaan. Niin kuin vaikka Lightcasteri, joka on ylivoimaisesti pelin parhaimpia. Voisi jopa sanoa ehkä pay to win klasseja, mutta kuitenkin. Ja sitten farmaaminen. Niin kuin huomasitte, tämä tekee vain yhteen viholliseen damakeen kerralla. Niin mä en suosittele tätä farmaamiseen, jos niin kuin on semmoinen, että se pitäisi niin kuin useampaa vihollista iskeä samaan aikaan. Niin en oikeastaan suosittele siihen. En ole klassia, no joo, joo. Kuitenkin supportosuus sitten, no. Täytyy sanoa, että tällä ei ole kauheasti, tällä on tää yksi skilli, joka on supporttiskilli, niin tää on ihan ok supportti. Ja mä oon aika varma, että tää on tarkoitettu supporttiklassiksi. Tää on vaan semmonen niin kuin, ei ole kauhean hyvä supporttiklassi. Tää on aika low-tason supporttiklassi, niin kuin skilleistä voi päätellä. Mutta ehdottomasti niin kuin, jos mun pitäisi valita näistä kaikista äskeisestä mainitsemastani soolosta tai varmaamisesta tai supportista, niin mä ehdottomasti suosittelisin tätä supporttiin. Niin kuin varmaan näette, että tämähän tarvii esimerkiksi, siitä on tosi paljon hyötyä, että sulla on kavereita sen ympärillä auttamassa, niin sä saat enemmän damakia. Niin sekin kertoo jo siitä vähän, että tää on tarkoitettu siihen, että sä tapaat jotain bossia kavereiden kanssa. Ja tää on siis tosiaankin ihan decent support klassi. Ei tietenkään voita Stonecrusheria missään nimessä, eikä ehkä Lord of Orderiakaan. En nyt muista Lord of Orderin skillejä, mutta tää saattaa olla niitä huonompi support-klassi. Oikeastaan vois katsoa, että Lord of Orderin äkkiseltään tässä vielä, että millaiset skillit tällä oli. Paljon oli supporttia. Joo. Kyllä mä uskallan väittää, että tää yleisesti ottaen niin kun
Lord of Order on parempi support-klassina jopa kuin Northlandsi. Ja Northlandsi on aika pitkälti mun mielestäni support-klassityyppiä. Se tarvii kavereita ympärillensä. Se on vaan siis semmonen, että tänne, se support, mikä täältä tulee, niin se on enemmänkin se damage. Ja se, että sulla on kavereita sen ympärillä, josta sä saat sitä damagea lisää. Ja tälle, että ensimmäisenä, jos on vaihtoehtoina Lord of Order tai Stone Crusher, niin mä ottaisin mieluiten sen Stone Crusherin tai Lord of Orderin kuin tämän. Mutta kukin haluaa pelata, miten haluaa. Mutta kuitenkin näistä kolmesta soolosta, farmaamista tai supportista, niin ehdottomasti support-klassi. Auttamaan vähän kavereita ja sitten tekee suht isoa damagea viholliseen. Ja sitten mitä tulee PvP:hen, oli sitten Crow PvP tai oikeastaan, no Crow PvP:ssä tämä saattaisi jotenkin pärjätä vielä. Nämä on kai long distance iskuja mun mielestäni. Mä en testannut kauhean hyvin, että onko nämä long distance. Mutta oikeastaan mä voisin testata ton nopeasti vielä tosta. Oliko tää long distance skilli, tää viimeinen edes oli se. Niin joo. Mä en näe tätä kauhean hyvänä Crow PvP-klassina kylläkään silti. Jos sulla ei ole kavereita siinä, niin tää viimeinen skilli ei oo kauhean tehokas myöskään. Tää on ihan desentti varmaankin. Tuolla, siis ihan desentti Crow PvP:ssä. Tai sellainen niin kuin desentti, mutta siis voit käyttää. Mutta se, että valitettavasti tältä puuttuu aika paljon semmoista just, että damage resistanssia ja tämmöistä niin kuin, että laskee vihollisen hitsäänsä ja niin semmoisia tärkeitä skillejä ja muutenkin. Tai jos sillä damagen puolesta sitten niin hyvä kuitenkaan, että kannattaa sinne mennä. Koska tää tosiaankin tekee vastustajaan, siis vaan yhteen vastustajan damagea kerralla, niin ei se ole varmaan ihan, joo, ihan ok sillä, mutta en suosittele silti tätä klassia Crow PvP. Ja se mikä tulee solo PvP:hen, niin en todellakaan suosittele solo, tai siis siihen niin kuin pelkkään PvP:hen, eli 1v1, en todellakaan suosittele tätä klassia sinne missään nimessä. Ei ole tulevaisuutta tällä klassilla siellä. Ellei sitten, no joo, ei se ei toimi mitenkään. Jotkut voisi todennäköisesti apuseta jotenkin tätä neloskilliä sillä, että se takkaa ensiksi ja menee sinne areenalle. Mutta todennäköisesti tämä vaikutus ehtii lähteen ennemmin. Kun tämä kestää vain 6 sekuntia, niin ei siitä ole kauheasti hyötyä PvP:ssä sitten. Et joo, yleisesti ottaen mä en suosittele tämä ollenkaan PvP:hen tätä klassia. Ja jos jompaan kumpaan, niin Crow PvP:hen, mutta sinnekin todella vähän. Eli joo. Paras rooli tälle on support-klassi, tai se paras homma, mihin tämä sopii. Todennäköisesti en mä usko, että mihinkään muuhun kauhean hyvin. Mutta mä en keksi tästä klassista oikeastaan mitään sen enempää. Ja sanon tästä nyt vielä sen verran, että ihmettelette varmaan ehkä, että minkä takia mä olin alussa huoneessa 1338. Se johtui siitä, että 1337 oli jo joku, niin mä menin sitten 1338. Mutta tämä videokin venähti tähän vähän taas, mutta tuli aika paljon tietoa kyllä tästä klassista, tai ainakin mietteitä ja mielipiteitä tästä klassista. Ja mä päätän tämän videon tähän, nähdään jollain muulla seuraavalla videolla sitten. Toivottavasti nautitte tästä. Se olisi tältä kertaa sitten. Morjesta! Ja kiitos kun katsoitte.